Yes. Eli Superipperi takana ja maistettu ja Dragon's Breath maistettu. Vielä olisi ollut kaksi eli Yellow Fever ja sitten toisena olisi ollut vielä Devil's Spiral. Eli tämä viimeinen nyt jätetään maistamatta lähinnä sitä varten, että se oli niinku kasvina varsin jäi näiden muiden jalkoihin niin sanotusti. Sitä mä maistelin, niin maistelin jo niinku tuossa kesällä suoraan puskasta, niin oli ihan niinku normaali, sanotaanko habanero. Ja kasvina se oli ihan hyvän näköinen, mutta se nyt vaan jäi näiden jalkoihin, niin mä pistän pois ne kaikki. Eli ne rupes olemaan jo niinku sen verran huonossa kunnossa moni, että mä mieluummin panostan nyt näihin, mitä mulla tässä on. Ja ajattelin, että maistetaan nyt Yellow Feveri fiilikset ja tää on ollut yksi parhain, niinku 3 parhaan joukossa. Podit, eli nämä itse chilit on ollut isoimpia, on ollut upeimman näköisiä, itse kasvi oli törkeän siisti. Myös ei ollut ötököitä, ei mitään niin kuin koko kautena kyseiselle kasville. Yksi mikä harmittaa oli, että mulla oli vain yksi kasvi, joka oli tuolla vesiviljelyssä, ja se mikä mulla oli mullassa, niin se ei päässyt tuottamaan niin kuin isosti. Toukokuussa liian aikaisin vein ne pihalle ja pakkanen tuli ja kasvi pysyi elossa, mutta se ei tuottanut tulosta, eli valitettavasti mä en päässyt nyt testaamaan, että kummalla nyt tulee tulisempaa, tuleeko mullassa vai tuleeko vesiviljelyllä, eli käytännössä nämä meikäläisen chilit Superiipperia lukuun ottamatta on vesiviljeltyjä. Mut joo, ennen kuin hypätään tämän maistoon, pari sanaa. Superiipperi oli paprikainen, oli erittäin hyvä. Sille suositus, kasvatuksellinen suositus sitä varten, että se oli maukas. Se oli maukas, se ei tulisuudessa pärjännyt. Ja toisaalta taas ei sen nyt tarvi olla niinku tosi kova. Mutta mä täytyy miettiä sitä, että se oli maukas ja hyvä ja siis hyvän makuinen. Niin, mutta maailmassa voi olla muitakin hyviä. Että en nyt välttämättä lähtisi sillä niin kuin pääasiallisesti tekemään mitään. Ja ehkä se Superiipperi vielä antaa nimensä mukaisesti pikkasen niin kuin odotuksia liikaa siihen, että se voisi olla joku vähän hillitympi se nimi, niin sitten se varmasti olisi niin kuin nimensä mukainen. Mutta se ei ollut huono, mutta ei niin tulisuudessa pärjännyt ja näin. Dragon's Breath oli todella tulinen, mutta nyt tässä hetki hiljentyi ja sun muuta, niin sekin polte on siitä laskenut pois. Maitoahan mä en näiden yhteyksissä juo, vaan kun itse maistetaan, niin itse kärsitään ja se pitää niin kuin vetää kunnilla loppuun. Mut joo, se höpötyksistä. Yellow Fever. Makea. Ei nyt ole tommonen
se tässä maistuu. Joo. Puolta verrattuna äskeiseen Dragon's Breathiin ei voita sitä. Lämpö voittaa heittämällä Super Reaperin. Tässä on miellyttävä maku. Ei myöskään mitään normaalia paprikaa. Mutta joku kukka. En tarkoita tätä poltettavaa versiota, vaan joku tämmöinen niinku selkeästi hedelmäinen maku tuolta puskee. Ja oikein kyllä tääkin lämmittää ja kunnolla. Ei ole ihan jokaisen juttu ottaa korviin. Joo. Ja on polttoa. Ei ole yhtä pistävä. Mutta kyllä tulee semmoinen lämmin vyöry. Kuuma vyöry. Oho. Ja. Joo, iso suositus. Jotakin pahalta tuntuu. Oi taivas. Veri kiertää ja joo. Tulisuus aika lähelle menee sinne Dragon's Breathia, eli erittäin tulinen. Todella tulinen. Tää ei pistä samalla tavalla, vaan tää niinku lämpövyöry ympäri suuta ja tuntuu niinku pahalta. Tää on niinku tältä vuodelta ehdoton tulisuus ykkönen lähinnä sen takia, että tää on niinku parempi kuin tommonen pistävä piikki. Ja tässä chilissä on makua. Mä en osannut tuossa äskettäin oikein kuvailla, että mikä kasvi sieltä tulee. Kurvinen kun maistaisi niin se on varmaan, että joku naisten saippua. Eli joku tietty kasvi sieltä tulee. Että ihan ensimmäisenä oli joku mitä se nyt oli? Joku kiva kukan tuoksu, eli tosi hedelmäinen se alkumaku ja ei ollut mitään pahaa sivumakua ja joo, kyllä tää niinku tästä menee siemenet talteen ja on ehdottomasti ensi vuoden juttu, että satoa tää tuotte tosi hyvin. Pienimmät voi saa pistää suoraan pois ja käyttää vaan isommat. Ja joo. Mä pilkon noin viimeiset tosta noin ja painon pehkui. Oho. Ei muuta kuin hyvät työt sinne päin ja tulisia iltoja ja jos kaipaatte chiliä elämää, niin pistäkää soitto, niin eiköhän tästä keksitä teille joku pikku satsi. Alright, ei muuta kuin moro moro.